Ja Kimmo halusi modernimman kiukan, joka vähän toimisi sen tarpeisiin paremmin. Nyt tässä on tämmönen kiuas nostava kuukku, niin silloin pystyy saamaan. Mutta sitten jos se menee harvemmin kuin 4 kertaa viikossa, niin silloin kannattaisi olla se perinteinen sähkökiuas, jonka vaan niin laitat päälle ja saunat ja poispäin. Kyllä, nykyiset kotimaiset kiukkaat on aika hyvällä designilla tehty. Se on Narvi Style nimeltään. Se täyttää noin kaikki kriteerit, mitä tähän toivottiin. Ja tarkoitus olisi nyt verhoilla toi kiuas. No niin, tuohon Kimmo katsomaan, minkälainen kiuas sulla nykyään on. Voi vitsi, onpa style. Eikö muuttunut vähän luukki? Kyllä, ja toi tilakäyttö on niin kuin todella hieno. Toi toimii hyvin tossa. Mun mielestä tää korkeus on tosi hyvä, kun se menee just tohon. Mittatilaustyötä.